Matka tuuletelle, joka on itse asiassa nyt vähän tuota pikkasen nyt tuolla vaurioitunut tuolla laukussa. Pitää vähän tätä jollain tikulla vähän suoristaa, niin sitten tämä ei pidä tämmöistä ääntä, mutta joo, se kertoo myös siitä, että mä en halua tästä niin kuin luopua, että mä haluan tämän vielä edelleen niin kuin korjata tämän välillä vähän ruvennut jo reistailemaan. Mä ostin tämän Kiovassa, tuli matkalla vastaan, on siis puoliksi ukrainalainen, niin siellä tulee paljon muuten käytyä, paitsi nyt näin korona-aikana jäänyt vähän, mutta ja tuli metroasemalla vastaan kesällä, oli semmoinen täti myi näitä, istuskeli semmoisella pienellä penkillä ja oli pari pahvilaatikkoa ja myi näitä, tämä on siis USB-ladattava tuuletin, tämä on siitäkin kätevä ja toimii semmoista pari-kolme tuntia. Ja tämä on ollut aika kovassa käytössä meillä monissa tapahtumissa. Nyt kun tapahtumat on vielä tulleet takaisin, niin siellä usein alkaa jossain vaiheessa tulla vähän kuuma. Ja ei usein ihan kauhean kauan kestä, kun mä otan tämän esille, niin tämä ensin sille nauretaan ja sen jälkeen se on kaikilla käynyt. Siinä ei kauhean pitkään mene, niin se onkin yhtäkkiä tosi suosittu. Muuallakin kuin juulissa, niin tuleehan se nyt junissa ja busseissa ja henkilöautossa. Tulee joskus otettua mukaan ja sitten siinä usein käykin just niin, että se just silloin kun sitä tarvitaan, niin silloin se unohtuu ja näinkin. Mutta sen takia valitsin tämän. Se on ollut pari muutakin vaihtoehtoa, mutta ne ei ollut näin käytännöllisiä kuin tämä. Mutta valitsin matkatuulettimen. Siinä on kolmea eri tehoa ja tällainen, että se on ollut ihan hyvä vehje. Sanoit, että sun on pitänyt sitä jotenkin korjailla tai niin kuin, että se toimisi paremmin. Onko sitä sitten tarvinnut paljon korjata tai jotenkin huolatko sitä? Ei siinä ole tarvinnut muuta kuin pikkusen siirtää tuuletin rengasta, niin sitten se lopettaa tuon naksuttelun. Mutta siis tosiaan, kun eihän noita myöskään ihan kaikkialta saa, ja mun mielestä musta tuntuisi vähän ärsyttävältä, että tosiaankin ostaa uutta, kun tämmöinen jo on. Ja se on muuten toiminut ihan moitteettomasti. Joskus pienellä kynän korjauksella, niin se ei alkaa toimia. En tiedä, saanko tällä sitä korjattua. Tietysti tämä täytyy just nyt, kun minun piti esittää tätä näin, ja nyt mennään pikkasen vinoon. Toimisiko se? No niin, nyt se toimii oikein. No niin, mukava se on. Niin kuin huomaa, että tämä on taas tämmöinen muovi. No, ei nyt ehkä kertakäytty, mutta tämmöisiä, niin kuin, kyllä huomaa, että on tämmöinen halpis kulutustavara. On iloinen, että mä oon näinkin pitkään tätä nyt niin kuin pitänyt edes näin ehjänä, että on se mulla nyt ollut, kohta tulee 5 vuotta varmaan. No oli alun perin samanlainen toisen värinen, mikä ostin kun kävin Taiwanissa. Siellä oli kauhean kuuma ja näin ihmisillä näinä, niin siitä lähtien itse asiassa muuten tuli tämä idea ylipäätään tästä. Ja sitten heti kun näin uudestaan, että nyt täytyy saada tämän. Vehjä, niin mä alun perin annoin mun isoäidille, jo edesmenneelle isoäidille Moskovaan tämmösen tuulettimen. Se on ollut kyllä paljon käytännöllisempi kuin mitä olin uskonut.